Moikka moi ja tervetuloa Popcorn with Esko podcast YouTubeen, mikä tämä nyt nytkään onkaan. Ja tietenkin niin kuin näette, Leffa Hullu, tervetuloa. Kiitos, kiitos. Jälleen mukava höpötellä yhdessä. Ja katsojat näkee varmaan heti, mikä meillä on päivän aiheena. Kyllä. Eli päivän aiheena Star Warsia The Book of Boba Fett sai trailerin. Aivan mahtavaa. Ihan fiiliksissä tässä näin. Mä oon odottanut tätä jo sitten sen jälkeen, kun me odotin Hans van Rijsiltä, eli Pohjoismaiden ja Euroopan, mikä Pohjoismaiden ja Baltian Disney Plusan vetäjältä kysyä, että milloin se tulee se Boba Fettin traileri. Nyt se on täällä. Nyt se vihdoin on täällä. Aivan uskomatonta. Tätä on odotettu siitä asti, kun Mandalorianin kakkoskaudella vähän kerrottiin, että tällainen tulee kuin Book of Boba Fett. Ja niin mikä tämä on tämä siis Boba Fett ja Star Wars, hyvänen aika? Ei Star Wars, mutta mihin tämä nyt liittyy? Onko tämä oma sarjansa? Tämä myöskin, mikä on Boba Fett. Siis Boba Fetthan on yllättäen todella monen fanittama hahmo Star Warsista. Kyllä. Sillä on todella iso fanikunta. Joo. Ja kaikki tietää ehkä spoilereita, jos nyt ette ole katsonut Star Wars originaalitrilogia, jossa Boba Fett kuolee. Niin, spoilaus. Pitää laittaa ihan varoitusmerkki kaikille. Jos joku ei ole nähnyt, niin miksi te katsotte tätä videoa edes? Totta. Boba Fett kuoli siinä ja lisää spoilereita ehkä, niin Mandalorian se tulee takaisin. Niin kuin, että mitä tässä niin kuin tapahtuu? Ehkä tässä niin kuin selviää nyt, että miten hän tulee takaisin, minne hän on hävinnyt, eikö hän kuollutkaan. Kaikki nämä vastaukset saadaan tässä sarjan aikana. Ja ehkä. Ja tämä on tosiaan saadaan. Sen lisäksi tämä tarinallisesti jatkuu siitä, mihin Mandalorianin kakkoskausi päättyy. Juuri näin. Tämä on tosi hyvä jatkuma ja spin-off-sarja tälle Mandalorianille. Eli Mandalorian, joka sijoittuu ajallisesti Jedin palun jälkeiseen aikaan, se imperium on kukistettu ja niin poispäin, niin käydään läpi, mitä Boba siellä sitten hengailee ja mitä on tapahtunut. Ehdottomasti. Täytyy vielä mainita pikkuinen spoileri, siis jos nyt et ole jostain syystä sitä Mandalorian kakkoskautta katsonut, niin tämä vähän ehkä spoilaa sitä lopputulemaa, kun kyllä. Boba Fett siis hän tulee takaisin useammassa jaksossa, pyörähtää ja sitten lopulta hän menee sinne Jabba the Huttin palatsiin, jossa Bib Fortunan nykyinen pomo, kun Jabba on kuollut ja sitten Boba menee hoitelemaan tämän yhden legendaarisimmista Star Warsin sivuhahmoista, eli Bib Fortunan, ja istahtaa itse sitten siihen Jabban valtaistuimelle, mikä tässä Eskon takana nähtävässä kuvassakin on. Kyllä, siihen se näkyy. Kerrottiin siihen, että tämmöinen sarja kuin Book of Boba Fett on tulossa myös Disney Plusaan. Ja nyt kerrottiin vihdoin joku aika sitten se päivämäärä, eli joulukuun 29. Eli juuri vielä tämän vuoden puolella alkaa. Ja se on mun mielestä hienoa, että se tulee joulun välipäiville. Se on yksi parhaimmista päivistä oikeastaan, niin mitä voi niin kuin keksiä, että kyllä ne on varmaan miettinyt sen tarkkaan. Niin, semmoinen hieman siinä vielä sellaisen jälkeen, että ollaan jo melkein uutta vuotta juhlimassa, niin vähän voidaan uutta Star Warsia sitten alkaa. Toki myös myöhäinen ajankohta selittyy osittain sillä, että Marvelin Hawkeye päättyy juuri aikaisemmin, niin eivät mene päällekkäin sitten. Hyvä pointti. No, pitämättä puhetta, pitäisikö meidän mennä tutustumaan? Niin, pointtihan tässä oli tietenkin se, että puhutaan sitä trailerista. Ja juuri näin. Mitä mietteitä siitä tulee? Esko ei ole katsonut, itse sorruin jo aikaisemmin katsomaan tämän trailerin. Kyllä. En malttanut odottaa. Mutta katsotaan nyt vähän, mitä sieltä löytyy, kun Esko saa sen. Kyllähän mä saan sen tästä näin. Mä yritän vaan katsoa vaan, että että me saadaan. Toivottavasti tällä kertaa ei tule meikäläisille sanomista siitä, että spoilasin liikaa asioita.
kun Esko oli viimeinkin, joka spoilaili liikaa asioita. Niin oli, niin oli. Mä yritän tässä nyt vaan katsoa, että tämä jakaa sen, mitä mä haluan, että se jakaa. Niin, älä pistä mitään vääriä videoita pyörimään. Nyt se lähti. Ei lähtenytkään, mitä tämä tekee. Nyt sulla on jotain aivan väärää, Esko. Niin on. Se meni, kato, se meni jo toiseen seuraavaan ohjelmaan. No, jopa. Nyt. I am not a bounty hunter. Hyy. No niin. I've heard otherwise. Hyvässä kuvassa toi puku. Beskar. Ei ollut Beskari. Eikö? Eikö siitä puhuttu viimeinen? Ai niin, olikin totta, että oikeas mä unohdin, joo. I know that you sit on the throne of your former employer. Jas. Hui kuupeen näköinen. Kaupunki. Java ruled with fear. No niin, kaikki varkaat ja I intend to rule with bounty respect. Hunterit pääsee. Kattelee, mistä on kyse. You were always captains under Jabba the Hutt. I'm here to make a proposal that's mutually beneficial. Why speak of conflict when cooperation can make us all rich? What prevents us all from killing you and taking what we want? You? If you had spoken such insolence to Jabba, he'd have fed you to his menagerie. Please, speak freely. Siinäks se oli? Siinä se oli. Kato, oikeesti. Se oli yllättävän lyhkäinen traileri, joka itse omasta mielestäni enemmänkin tiiseri, ei paljon kerro no. juuri mitään. Ei kyllä oikeastaan, mä odotin vähän pidempään, mutta ehkä se olisi pitänyt arvata, kun se oli vain niin puolitoista, vähän yli puolitoista minuuttinen, niin se on ehkä ollut tiiseri. Ja tuttun tapaan Disney on aiemminkin Star Warsien kohdalla, näiden sarjojen varsinkin, niin näyttänyt melko vähän. Moni heti oli jo sitä mieltä, että todennäköisesti kaikki, mitä tässä nähdään, on tyylin ensimmäisestä tai kahdesta ensimmäisestä jaksosta. Eli kaikki muu pidetään hyvin salassa vielä toistaiseksi. Mielenkiintoista nähdä, miten se niinku pääsee tuosta niinku vauhtiin. Tuossa oli jonkinlaista tuommoista ehkä kummisetämaisuutta, jos miettii. Niinku, joo, kyllä. Sitä maailman gangstereita käymään läpi ja kertomaan, että tämä aikaisempi johtaja Jabba on kuollut, se joka hänen tilalleen tuli, se on nyt kuollut ja nyt johtajana toimii Boba. Ja miten hän aloittaa sitten yhteistyöt näiden muiden gangstereiden kanssa vai onko se yhteistyö sitten täysin sitä, että Boba siellä yksin määrää. Tai, joo, no, ja mielenkiintoista, koska eikö Boba tehnyt myös Jabballe töitä? Kyllä, Poppahan oli aiemmin Japan tämmöinen bounty hunter siellä hoiteli, eli nyt hän vähän niin kuin noussut ylemmäs sitten, ottanut sen itselleen sen Japan kuoltua tämän hommat. Ja sitten tässä nähtiin tämä, mikä nähtiin Mandalorianissakin, niin Boban oikeana kätenä tai kumppanina toimii tämä Ming-Na Wenin näyttelemä Fennec Shand, jota nähtiin myös tässä Bad Batch animaatiosarjassa. Joo, nähtiin Bad Batchissa on nähty, ja mun mielestä sitä on nähty myös ehkä noissa muissakin animaatiosarjoissa joissakin vilauksella. Mulla oli jotenkin semmoinen arvelu, mutta en ole varma. Ei vai? Ootko varma? Ei. Nyt vedetään vetoa. Mun mielestä on näkynyt. Vedetään vetoa. Leffalipusta. Leffalipusta lyödään vetoa. Mutta se, mikä tässä siis näytetään, tyylikkeitä, siinä näytettiin tietenkin Jabban palatsi, ja siinä alussa menee se jonkunlainen outo mekaaninen hämähäkki. Joo, se oli tosi outo. Tosi fanit tietää, se löytyy kyllä sieltä Jedin palussa, vilahtaa Jabban palatsissa menevän vastaavanlainen
Ja... Ah, onko se joka yrittää korjailla juttuja ja... tai jotain? Ei, vai ei, onko, se joku, onko se joku... Taustalla menevä hahmo. Ai okei, okay. Joo. Sen lisäksi tietenkin Japan palatsia nähdään. Jotain uutta tyylikkään näköistä kaupunkiakin siellä selvästi on tämmöisessä, vähän niin kuin jossain kraaterilta. Just joo, joo, niinpä, niinpä. Oli havaittavissa ja varmasti tuttun Star Wars-tapaan uusia paikkoja, uusia hahmoja. Sen lisäksi siellä selvästi, nyt taas kerran, kun muisti ei toimi, enkä muista jokaisen hahmon rotuja, mitä he on, mutta tässä nähtiin ihan selvästi tämän Posk-hahmon tätä rotua siellä vilahtavan, ja Poskhan on myös yksi niitä legendaarisia Bounty-huntereita tästä original-trilogystä, joka, jolla on niin pientä roolia leffan puolella, että se on aika vilahdus alun perin vain ollut. Tietenkin sitten myöhemmin on pikkusen lisätty johonkin, kun Lukashan on muutellut niitä triljoonat kerrat. Kyllä, joo. Mielenkiintoista. Mitäs muuta tästä nyt sitten voisi sanoa? Actionia tulee paljon. Temuera Morris on ehdottomasti todella hyvä Boba Fetti. Kyllä niin kuin heti vetää iho vähän kanalihalle Star Wars-fanina, kun se käheä Boba Fett ääni sieltä lähtee. Niin ai että. Se, mikä mua kiinnostaa, että tullaanko me näkemään niitä muita Bounty Huntereita nyt, mitä nyt tuossa noissa klassisissa kolmessa ensimmäisessä, kun nyt kun tuli leffateattereihin, niin olisiko ne sitten kaikki myös tässä sitten jollakin tavalla edustettuna? Niin, täytyyhän se, niin kuin se koko kirjo jollakin tavalla tulla sieltä esille sitten. Niitä, jotka on vielä elossa. Niin. Sen lisäksi, jos on katsonut tätä legendaarista Star Wars-animaatiosarjaa Clone Wars, niin siinähän esitellään useampi näitä hatteja, eli on näitä Japan klaanilaisia, ja niitäkin meillä on tietenkin mahdollisuus, että jos vielä joku nähtäisiin tässäkin. Kyllä. Mun tekee hei mieli arvaa, mitä tehdään. Mä en tiedä, onko se kosheria, sano vaan, jos et halua, mutta jos katsoisi Star Wars Return of the Jedi trailerin myös, en mä meinaa koskaan nähnyt sitäkään. Ja siinähän on, niin meinaa vähän samaa, no ei fiilistä, mutta kuitenkin samoissa paikoissa ollaan. Pistetäänkö? Jaha, no piste siitä pyörimään Return of the Jedi traileri sitten. Olipa yllättävä veto Eskolta katsoa. Mä oon aina tämmöinen yllättäjä. Tällaisen melkein 40 vuotta vanhan leffaan. Kyllä, here we go. Toivottavasti tässä toimii äänet. Onko tämä niin vanha, että se äänetkään toimi? Katsotaan. Return for the climactic clash between the forces of good and evil. Return to a galaxy far, far away. Return of the Jedi. The Oho. Next chapter in the continuing Jännä siirtymä. Saga. The battle for freedom rages on. The heart of a hero. Se nätti. No niin, nyt ollaan. Tämä on siis planeetta Endorilta. Tässä ollaan Japan planeetalla. Esko, painapa pikku pause. Painatko pausea? No niin. Tärkeä kysymys, eli jos ollaan Japan planeetalla, niin millä planeetalla me ollaan, Esko? Mikä planeetta se on? En mä muista enää, mikä se planeetta on sanonut. Sitten mä vaan lähdin, kun sä mainitsit Jappan planeetalla. En mä keksinyt. Mikä se on? Jappahan luonnollisesti asustaa Tatooinella. Niin kuin Tatooine, of course, tietenkin. Ja Anakin asustelija. Niin, mulle tuli tietysti, kun sä kysyit tuommoisen kysymyksen, että mä en muistanut. Juuri näin. Ja pistä pyörimään. Noniin. Siinä oli Boba. Destiny revealed. Is Darth Vader my father? Legend fulfilled.
an epic of heroes, villains, and aliens from a thousand worlds. Major Crap! Aika monesta kohtaa hypitää eri paikkoihin. Mä en tajunnut, kuinka sekava tää on, tää traileri. The circle closes. The saga lives on. Return of the Jedi begins May 25th at a theater in your galaxy. No niin. Täytyy sanoa, että noin 40 vuotta takapakkiin trailerit oli hieman erinäköisiä kuin tänä päivänä. Ja tuota, joo, siis tämä traileri, niin mitä siinä oli? Siinä siis nähtiin lukuisia kohtauksia elokuvasta leikeltynä jollain tavalla yhteen. Hyvin sekavalla tavalla vielä kaiken lisäksi. Todellakin, todellakin. Siinä oli muutamia ihan hyviä semmoisia siirtymiä, mitä ehkä on aikaisemmin nähty. Kun ne meni niin speedereillä esimerkiksi, niin yhtäkkiä ne olikin metsässä eikä siellä tatuilla. Hienosti haluttu tässä trailerissa näyttää ne tutut hahmot aiemmista osista. Kyllä. Lisää niitä uusia alieneitä ja paikkaa. Kyllä. Ja kaiken näköistä. Että kyllä on trailerin ympätty sitten tavaraa ja paljon. Siis joo, mä muuten ihan hiki, kun mä katsoin tätä. Verrattuna sitten tähän Book of Boba Fettiin, mikä ei näytä oikeastaan yhtään mitään. Totta. Eli tuossa oli vähän kaikki, siinä oli melkein koko leffa ja nyt Boba Fettissä ei ollut kuin yksi kohtaus kenties. Kyllä, kyllä. Mutta kun Star Wars-faneja molemmat ollaan, itse olen sanonut monesti Star Wars ensimmäinen alkuperäistrilogiasta, niin ne on ensimmäisiä leffoja, näitä aikuisille suunnattuja leffoja, mitä olen joskus junnuna nähnyt ja siitä asti olen Star Wars-fani ollut ja aina pitänyt näistä elokuvista. Kyllä, pidän myös prequel- ja sequel-leffoistakin. Ei ne alkuperäisille vedä vertoja, mutta kyllä minä pystyn katsomaan Disneyn näistä uusista episodi 7-9 ihan hyvin. Ei tuota ongelmaa. Ja sarjoista Mandalorian on ehdottomasti todella hyvä. Tätä odotan niin kuin niitä lukuisia muitakin sarjoja. Obi-Wan Kenobia ja Ahsoka ja lukuisia muitakin. Eli Star Wars. Joo, ja nythän tuossa oli Ahsokastakin pientä tiiseriä. Nyt mä en tiedä, satuinko se huomaamaan tuolta noin markkinoilta, että mitä, tai uutisissa, mitä tuolla tapahtuu. Niin, joo, siellä höpöteltiin ehdottomasti, mikä tämä asia. Jengihän ihan innoissaan siitä, kun uutisoitiin, että Hayden Christensen tullaan näkemään. Just näin. Joo, mutta Hayden Christensenin kerrottiin jo aikaa sitten, että hän on tässä Kenobi-sarjassa myös mukana, joten ei siis sinänsä enää ollut mikään suuri yllätys, että hänet nähdään myös sitten toisessakin Star Wars-sarjassa. Mutta sinänsä mun mielestä merkittävä uutinen, että selkeästi tässä on se, niin kuin se vahva yritys rakentaa tätä universumia laajemmin ja uudelleen. Uudelleen just silleen, että laajemmin kuin, no se varmaan ehkä just näitä Marvel-universumin niin kuin rohkaisemana saada tämä toimimaan samalla lailla niin sanotusti tämä universumi. Et nyt se on ollut vähän uinuvana ja yritetty niin kuin ponkasta sitä rebootina uudestaan näillä uusilla sukupolvilla, jos näin voi sanoa. Ja et mielenkiintoista nähdä, miten ne onnistuu siinä, mutta selkeästi siellä on joku niinku tekemässä tätä mastermindia siihen suuntaan. Et joo, Disney on iso suunnitelma, että nämä kaikki franchiset jatkuu pitkiä aikoja eteenpäin. Kyllähän se tiedetään, ketä meillä on mastermindina. Meillä on mastermindina Jon Favreau ja Dave Filoni, jotka nyt näitä sarjapuolella vetää kaikkia lankoja yhteen. Eli herrat, jotka ovat tämän Mandalorianin sekä sitten Boba Fettin taustalla. Toki muissa sarjoissa on siis ihan muitakin tyyppejä, mutta he ovat siellä ilmeisesti jonkunlaisena tausta Kevin Feigena niin sanotusti. Just näin. Ja tässä mainittakoon, että miksi tämä on myös merkityksellistä, että tämä nyt tulee uusi sarja kokonaisuuteen, jotka jatkaa tätä ehkä Mandaloriasta, niin kuin sanoit. Se kuvaustekniikka, mitä tässä käytetään, niin on huikea ilmiömäinen. Siinä siis käytetään yhtä kokonaista LED-seinää näissä kuvauksissa. Ei siis lennetä paikasta toiseen ympäri maailmaa näissä kohtauksissa. Ei, eikä tekemään
vihreää taustaa vasten. Ei, eikä ole vihreää eikä sinistä taustaa vasten, ei ole mitään tietokonepisteitä sen suuremmin käytetty, vaan että on LED-seinää, mitä käytetään tästä. Ja siinä on tietotekniikka. Seinä ja siihen tehdään ja kaikki. Just näin, ja tietotekniikkaa käytetään siinä, että siellä on Unreal Engine, joka sitten niin kuin auttaa sitä kameraa ymmärtämään, että miten ne kuvauskulmat sitten muuttuu siinä livenä siinä LED-seinässä. Se on ihan huikeaa teknologiaa. Meillä sattumaisin on Suomessa Mikko Kodissa, joka on yksi Supercellin perusteista, eli sillä on Fireframe LED-seinä, mitä mä en ole vielä päässyt katsomaan, mutta joku päivä, niin siis samaa teknologiaa, itse asiassa täsmälleen samaa teknologiaa kuin se, missä, millä tämä Boba Fett ja Mandalorian on tällä hetkellä kuvattu. Kyllä, ja ainakin vielä viimeksi, niin Euroopassa ei ollut mitään montaa vastaavaa, ellei jopa ainuttakaan. Ei ainuttakaan, ja se on ainutlaatuinenkin vielä, mä luulen, ellei sitten ole nyt jo joku sitten niin innostunut hankkimaan vastaavalaisen jonnekin muualle, mutta ainakin Pohjoismaissa olettaisin, että se on ainoa laatuaan. Et sinänsä mutta tämä tästä mukavasta taustahyvyyksestä. Pistetään vielä kerran tämä Boba Fettin traileri ja katsotaan vähän sitäkin. Pistetään Boba Fett uudestaan. Joo, minun pitää vaan katsoa, että mä en taas ota väärää videota. If you know what I mean. Niin, että selät pyörii kohta. Ja. Joo, mulla lähtee joku, en mä tiedä, joku ihan uusi. Nyt näyttää ihan oikealta. Tosiaan. I'm not a bounty hunter. Tähän kyllä on nähnyt tuota hämähäkkiä mun mielestä ennen koskaan. Ja sit ainoa mikä mulla on tuttu on tää tietysti tää sen... I've heard otherwise. Sotaa sen tästä näin, mut... Harniska. Lucasfilm. No siinähän se on se toinen. I know that you sit on the throne of your former empire. Jabba ruled with fear. I intend to rule with respect. Niinhän ne kaikki sanoo aluksi. You were all once captains under Jabba the Hutt. I'm here to make a proposal that's mutually beneficial. Why speak of conflict when cooperation can make us all rich? What prevents us all from killing you? Taking what we want. No niin. Noi kilvet on tosi siistiä tässä. Tää alamaailma koko asetelma on tosi siisti. Et tosi siinä mielessä tosi jännä. He'd have fed you to his menagerie. Please. Speak freely. Niin just. Leffa on ollut puhua vaan vapaasti. Se ei enää mitään. Sano mielesi. Niin. No ne. Eli siinä nähdään kaiken näköistä tuttua tuollaista alieniä, siellä selvästi useampia näitä on nähty aiemminkin, ja ne energiakilvet, mistä Esko nyt on useampaan kertaan maininnut. Tässä, no siisti näkösi. Ehdottomasti. Toki vastaavan tyylisiä on nähty tässä prequel-trilogissa eräänlaisia tällaisia energiakilpiä, sekä sitten enemmän tuolla juuri tuolla animaation puolella. Joo. Aivan, missä ei kuitenkaan hirveästi, joten ihan mielenkiintoista. Kyllä. Joo, esimerkiksi siellä on onhan noita energiakilpiä, ei siellä muita olekaan itse asiassa. Sehän energiakilpi on se juttu, mutta mun mielestä se oli vähän siististi laitettu tuohon, että se on niin kuin, tolleen toimi, mutta mä sanoisin, että hyvin niin kuin, Star Wars-mainen kuitenkin. Mun mielestä se on hyvin klassikon näköinen, että se ei näytä. Se on jopa niin kuin vähän ehkä hienompi, ehkä jopa kuin Mandalorian. Mandalorian oli jotenkin silleen niin kuin ehkä riisuttu. Siinä on semmoista länkkärifiilistä, cowboy-fiilistä, western-fiilistä, ja tässä on vähän eri fiilis kuin tuossa Mandalorianissa, mikä on mun mielestä tärkeää. Joo, siis kyllä tässäkin varmasti tulee näkymään sitä, mutta enemmän juuri sitä, mitä sanoit, semmoinen tulee mieleen joku kummisetä tai joku tämmöinen mafia-elokuva ja tämmöinen niin kuin valtataistelut, ja sitä selvästi lähdetään tässä alamaailman hahmoja käymään enemmän läpi. Ja sitten sen lisäksi niin kuin sellaiset niin kuin Boba Fett-tyyliset jutut,
Mielenkiintoista on myös se, että tässä nyt nähtiin useamman kerran, niin kuin Mandalorianissakin, niin Buffett on ilman kypärää. Kun lähtee miettimään, niin alkuperäisessä trilogiassa hän ei hirveästi ole sitä ilman, mutta tässä nyt lähdetään hakemaan sitä, että voiko Boba Fett olla oikea mandalorialainen vai eikö, ja tästä kiisteltiin jo siinä Mandalorian sarjassa, ja tuleeko sitä aspektia tähän mukaan, nähdäänkö me muita mandalorialaisia tässä? Joo, ja mun mielestä on tosi mielenkiintoista nähdä, että tuoks ne esimerkiksi takas ton, sanos nyt, Rancorin ja sitten, oliko se Scarlak vai mikä se oli? Sarlak. Sarlakin, se joka oli siellä maan alla, tai siis siinä maan, siinä semmoinen, joka syö, joo. Joo, no siis ihan täysin spoilereita, jos edes kun muistaa Mandalore-sarjassa, niin tappoi sen Sarlakin, minkä hidassa Buffett oli sitten ollut, mutta ettei nyt varmaan sitä näkymää. Voihan niitä olla muitakin versioita, ei se voi nyt ainoa olla siellä, niin se voi olla ainoa. Semmoisen Rancorin, joka kuoli Return of the Jediissa, joten ei välttämättä sitäkään nähdä. Mä tarkoitan, että vastaavalaisia lajiedustajia voisi näkyä. Tavaa lajia jollain. Juuri, nimenomaan sitä tarkoitin. Sori, iso planeetta. Pitää vähän laseja kohottaa, että faktat faktoida, hei. Mä haluan kuvitella, että ne kuitenkin haluaa pitää sen jonkinlaisen, tuoda semmoisia just semmoisia ehkä aasinsiltoja siihen vanhaan klassiseen, ja sitten nimenomaan sitä saada sitä nostalgisuutta. Ja varmasti näin onkin, ja sitten kiinnostaa heti se, että kun tässä selvästi on melko vähän tämä traileri kertoo, eli jos ne on tosiaan ihan vain parista ekasta jaksosta, niin mitä tässä lähdetään taas salamaan? Onko meillä tuttuja hahmoja Star Wars-elokuvista, onko Mandalorianista jotain muita tuttuja hahmoja, Just näin. Tai onko siellä sellaisia fanihahmoja, joista fanit ovat aina pitäneet jostain esimerkiksi animaation puolella tai Star Wars-sarjakuvien. Star Wars on ollut kuitenkin sarjakuviakin jo 40 vuotta, niin onko sieltä jotain tuttuja naamoja, joita tuodaan sitten live action maailmaan? Kyllä. Kyllä. Mitä kaikkea täällä vielä nähdäänkään. Joo, tosi kiinnostavaa. Mutta ihan mä annan tälle kyllä kuitenkin, vaikka tämä on vain tiiseri, niin mä annan tälle ihan hyvät pisteet, kun miettii, että olisi tämä voinut olla vaan semmoinen, tiedätkö, ne vaan näyttää, että hän on siinä taas jossain istumassa ja sitten siinä on yksi kohtaus. Mutta tässä näytettiin ihan maisemia ja vähän sitä niin kuin poliittista asetelmaa ja muuta sellaista. Että kyllä se, joo, se oli tiiserimäinen, mutta kyllä tämä niinku jotain kyllä, kuitenkin tietoa antoi. Kyllä tällä hypen päälle saa jo kuitenkin, että nimenomaan. Alkaa jännittämään tässä nyt marraskuun alussa, kun ollaan, niin tässä on kuitenkin käytännössä melkein 2 kuukautta aikaa, kun se tulee vasta ihan joulukuun viimeisillä päivillä. Niin ikävä kyllä, joo. Tämä jaksaa odottaa. Juuri näin. Mutta hei, kiitos hei Leffahullu tästä. Tämä oli mun mielestä tosi hyvä. Oliko sulla vielä jotain muita tämmöisiä lisätietoja, mistä mä en koskaan tiedä mitään, ja sitten sä tiedät jonkun jippotiedon, mistä kaikki on silleen, että of course. Mitä sellaista peskaarista puhuit aikaisemmin, niin Popalla ei ole peskaharniska ilmeisesti kuitenkaan, koska se on hyvin harvinaista metallia, ja Popalla ei sitä kai käytössä ole. Se viittaa myös osittain tuo outo klommo tuossa hänen kypärässään, koska siihen, että se ei luultavasti ole peskaria. Niin. Se oli jotain toista. Jossain Star Wars-tarinoissa se kerrotaankin, mitä hänen harniskansa oli. En nyt vaan satu muistamaan, mitä materiaali se alun perin oli. Toisaalta hän myös teki erinäköiseksi sen harniskan verrattuna siihen, miltä se näytti Return of the Jediissa, niin onko se pelkkää puhdistusta vai tekikö hän sen peskaariksi sitten lähdössä, mikä tässä oikein on. Jotain lujaa harniskaa se joka tapauksessa on, mutta yhtä lujaa kuin se peskaari sitten. Mutta ja mielenkiinnolla jään odottamaan sitä, että kerrotaanko se tarina, mitä Popalle tapahtui Return of the Jediin jälkeen ja miten hän pääsi tähän. Ja se kun näin meni, nähdäänkö tässä sitä Cobb Vanthia, joka sitten siinä Mandalorian alussa oli tämä harniska päällään. Kyllä, hyvä pointti. Timothy Olyphant oli mielestäni tässä roolissa hyvä ja
ehdottomasti on tänne äänä myös lisää. Joo, joo. Me tullaan saamaan jonkinlaisia vastauksia kyllä jotain, mitä toi Mandalorian jätti, ja sitten myös varmasti vastauksia siihen, että mitä tälle Boba Fettille oikein tapahtukseen piti olla kuollut, mutta ei ollutkaan kuollut. Vitsi, se on tehnyt tässä koko sen ajan. Kun... Mutta siis et... tässä taas tulee hyvin se esille, että Dave Filoni ja Jon Favreau, ne on siis se kaksikko niin kova Star Wars-fania, että ei ole siinä, että he toi Boba Fettin takaisin ja oman sarjan tälle. Just näin, ja mieti tätä, että nyt tässä on mahdollisuus myös työdä nuori Boba Fett tähän jollakin tavalla. Mä tiedän, tekeekö hän samaa, mitä ne teki Mark Hamillille, eli Luke Skywalkerille myös. Ne yrittää nuorentaa sitä sitten jollakin tavalla sitten joissakin takautumissa ja katsoa, että mitä kaikki on tapahtunut tässä välissä vai mitä ne aikoo tehdä. Siinä on se helppoa, koska jos pitää sitä harniskaa päällä, niin sitten ei tarvitse edes naamaakaan muotoilla nuoremmaksi, mutta tosiaan nähdään. Mutta tämä oli meidän trailerireaktio Book of Boba Fettin ensimmäiseen traileriin. Ja pieni yllätystraileri myös, Return of the Jedi. Kun nämä Return of the Jedi siihen lykeen, niin mikä jotte. Kaikille Star Wars-faneille. Kyllä. Ja kertokaa hei kommenteissa, odotatteko te tätä sarjaa, mitä mieltä te olitte Mandalorian sarjasta, mitä mieltä te olette näistä uusista Star Wars-leffoista tai Star Warsista yleensäkin, ja mitä tulevista Star Wars-sarjoista odotatte eniten tällä hetkellä, koska niitä on kuitenkin tulossa vaikka ja kuinka. Ehdottomasti, ja minua kiinnostaa kuulla myös, mitä te olette mieltä tästä uudesta teknologiasta, millä se on kuvattu. Antaako se sen, mitä se lupaa, ja tuoksi tarpeeksi syvyyttä tähän niin sanotusti Star Wars-universumiin ja tarinankerrontaa ja muuta. Olen ainakin tykännyt, se on ollut uutta ja erilaista. Kyllä, ja tuttuun tapaan peukkua, jos peditte tästä videosta, pistäkää kanavat tilaukseen. Näin, koska tulee uutta sisältöä, muistutukset sieltä kelloista vielä, niin näkee, koska eihän sitä koskaan tiedä, kuinka monta videota viikossa tulee, niitä voi tulla paljonkin, ja ottakaa sosiaalisessa mediassa haltuun niin Popcorn with Esko kuin Leffahullukin, ja tulkaa juttelemaan leffoista, ja kertokaa miettenne, jos on joku sellainen traileri, mihin haluatte esimerkiksi, että reagoimme, mutta me ei olla sitä tehty, niin ehkä sellainenkin tehdään sitten, jos sitä toivotaan. Tai haluatteko lisää jatkossa näitä trailerireaktioita, fiiliksiä, mietteitä niistä? Niitä on tehty, kun niitä on toivottu, ja jos toivotaan lisää, niin tehdään lisää. Nimenomaan, koska trailereita tulee jo koko ajan, ja leffamaailma vaan kiihtyy tässä näin. Ja leffateatteritkaan ei ole menossa minnekään, ja sitten striimauspalvelut tuottaa lisää trailereita. Tämä on oikeasti kulta-aikaa leffafaneille, ja sarjoille. Hyvä. Hei, kiitos sulle tästä, Leffahullu. Me palataan taas isoimmissa, hienoimmissa merkeissä. Tämä oli taas upea trailerin reaktio. Ei muuta kuin kaikkea hyvää jatkoa ja ei muuta kuin moikka moi. Moro.